Moi ja tervetuloa seuraa uutta joulukorttivideoa. Tää on nyt viimeinen näistä 3. Mun teki mieli maalaa tommonen lumiukko, niin mä aloin hahmottelemaan sitä tohon. Ja mä halusin, että se on tolleen niinku ilmaperspektiivistä tehty. Näin varmaan joskus tän tapaisen joulukortin jossain, niin mun tuli tää vaan päähän, että mä haluan tehdä kans tämmösen. Mut mä yritin kyllä soveltaa tätä tosi paljon niinku oman näköiseksi, että se ei oo mitenkään matkittu. Niin mä tein sille nyt tommoset pinkit talvivarusteet. Ja sit ihan perus nenän. Ja mä tein tän niinku kokonaan vesiväreillä. Ja sit mä vähän tusseilin just. Tein tommosia yksityiskohtia, niinku noi kädet ja sitten tekstin. Mut sit tässä vaiheessa, kun mä otin ton irti, niin toi oli jotenkin tosi tylsä. Niin mä ajattelin, että mä sit teen tohon reunoihin tommosia pisteitä. Mä lähdin niinku tekemään noita, mut sit mä tajusin, että se oli edelleen vähän tylsä. Niin mä tein ton tekstin pinkiksi ja noi reunat vielä korostin pinkillä.